Koponen, miltä se reilu päivä ilman passia tuntui? Ihan rentaahan tuo oli, kun ei tarvinnut huolehtia siitä. Meikä sanois ainakin, että niinku no pass, no stress. Taivas repäis vähtiin tähän putkeen. Heti kun sain, niin aika kun mä seisosin sille niiden passien kanssa, niin taivas vaan repäi ja alkaa satamaan ihan sikana. Elikkä passit on turvallisesti takas. Ne kävi reissun tuolla Hanoissa. Saatiin siihen leima. Mutta nyt on semmonen sade, että ei ainakaan tällä hetkellä ole hirveästi niinku intohimoja lähteä tonne sotkemaan, mutta eikä se tästä. Joo, ja meidän tälleen nopein tiedon mukaan Laosin tiet menee yhdestä satajasta pyöräilykelvottomiksi. Tästä tulee yksi. Kerrankin on tasasta, niin voidaan tässä Koposen imussa ajattaminen helposti matka. Aika huvittavaa, tuli tämmönen kaveri täällä. We bought an e-visa. Joka pyöräilee kans Laosiin. Kaveri on Englannista kotoisin ja käy nostaa Kiinasta pyöräjä. How long were you there? 3 weeks. Nää kyltit ei ollut meidän frendejä tän reissun aikana. Nää 8 pinnanen voi kyllä laskea kaverit. Mut 12 tai 11 alkaa olla aika. Ja se menee aika potenssiin siinä, kun mennään 10 yli. Tää reissu lopettanut. Aika 10% mäki, niin se prossa saattaa kuulostaa pieneltä, mutta aika paljon sit käytännössä. See how wonderful this country is. Wow. Nyt ollaan Laosia. Vietnamin ja Laosin rajalla. Vielä Vietnamin puolella, mutta kohta Laosissa. Toivottavasti. Mitä sä Jonas siinä kuorit oikein? Olet sä ihan Laosin rajalla. Kerrotaan taas kuinka ystävällisiä vietnamilaiset on. Täällä näytetään piknikkiä joku kilsaparin rajasta. Siellä on barbecue menossa näköjään. Tässä on meidän uusi brittikaveri Peter. Se on pyöräilyjä. Reilu 3000 kilometriä. Tavattiin vähän muitakin pyöräilijöitä matkalla. Tänään on ollut huippupäivä. Thank you. Katsotaan onko näillä lounasta joku saattaa olla, kun kello on 11:30. Siitä vähän juomista ja suolaa. En tiedä onko lämpöhalvasta joku. Vähän käydään molemmat hitaalla, mutta kyllä se tästä hyvin lähtee. Nyt ylitetään raja. Siinä on joku tommonen. Ja Laosin puolella ollaan. Ihan samalta näyttää. Täällä on hienoja maisemia. Sinä nyt. Joku ehkä muistaa, kun meikä ostetaan ekalla videolla ihan ekana päivänä. And now. Annetaan tää Laosille tosin lapsille. There we are. Vähän rankkaa. Vähän sairaan kuuma. It's just better to not the clock and Joo. some Vaikka jot kuinka paljon, niin emme varmaan olisi tarpeeksi nestettä. Mutta tästä ei tule mitään lämpöä. What is the highest heart? Lämpöhalvasta. Bye bye! Bye bye. Maistuu. Nää yksi kuinka ylämäki. Hello. Bye bye!
1500 metrin nousumetrin jälkeen. Niin uskomatonta. Kyllä suorat rengaspainet vai mitä sä pumppaat? Oo. Tässä taisi käydä pieni semmonen juttu, että nyt on syystä X rengas tyhjentynyt aivan tyhjäksi. Nyt tässä sitten pähkäillään, että onko se puhki vai tuoltaako venttiin, mutta 85% todennäköisyydellä se on puhki. Joo. Tää tuli tosiaan 5 kilometriä ennen kuin ollaan tämän päivän osalta maalissa. Eli Hyvä aika. Oi. Guesthouselle saavuttu ja kello näyttää aktiivisuudesta 507%. Ja askeleita, no ei otettu paljon, mutta näyttää silti ja kaloreita ton verran. Ihan hyvä päivä siis. Nyt me viedään meidän pyöriä tämmöiseen veneeseen. Mennään varmaan joku 90 kilsaa tommosella veneellä seuraavaan kaupunkiin. La route by bicycle? No niin, ollaan saavuttu seuraavaan paikkaan, eli Muang Kuau. Ja Koponen, kerros mistä tää on tunnettu? Just sanoin tuossa kameralle, että tänne kyllä on autoteitä, mutta sitten muistin, että tännehän on rakennettu nyt semmonen... No ei se vieläkään autotie on, mutta... No hei. Kinttupolku. Okei. Pitikö nyt taas mennä pilaan hyvä juttu? No, tää kuuluu reissu. Saatiin tässä ruokaa ja tälleen kyllä tämmösiä. Tää on vissiin niinku... Luulisin, että nää on aitoja tai miksi näitä muuten tänne olisi tuotu, mutta... Laos on yksi maailman pommitetuimmista paikoista. Joku, 10 miljoonaa tonnia pommia. Nyt tuli kyllä hatusta. Pitää faktan tarkastaa, mutta kumminkin asukaslukuun kohden yksi pommi. Ja ainakin se on fakta, että tänne pudotettiin pommeja enemmän kuin Japaniin ja Saksaa yhteensä toisen maailmansodan aikana. Peter, Goodbye. it was nice to meet you. Do you have some last Last words. Yes. Where there are ups, there are always downs. Yeah. And how are you feeling? Marvelous. Marvelous. So excited for this Yeah. dirty gravel ride. Yeah, I'm sorry Yeah. you are. Okay, not dangerous. That's good. Not, yeah, I'm sorry. Yeah, I'm feeling dangerous. Yeah. Bye. Bye. Goodbye. Sinne meni. Niin, poika lähti sinne ja vejeltiin tänne. Taas yksi huikea tyyppi. Me jäätiin tähän vesikaupunkiin ja Peter lähti jatkaa matkaa. Ei ole mitään. Tämmöstä tää elämä on, kun aina ei ole ihan samat suunnitelmat. Vedettiin 1,5 päivää sitten. Nyt mennään sitten päiväsen perässä käytännössä. Ainakin vähän aikaa. Tää kylässä näkään tämmönen luostari myös. Nuoria poikia. Luostaroimassa täällä. Kitsau! How are you doing, guys? Kaverit heittelee puuhun jotain. Nää miehet on käynyt uimassa. Kitsau! Tommonen ihan pikku reikä tullut.
Ei maa mitään. Mutta toivottavasti on reissun viimeinen. Onneksi ostettiin nämä työkalut, niin on aika mukava tästä laittaa. Kello on 5.23 ja väittiin lähteä kattoo auringon nousua. On tossa vajaa tunnin päästä. Ei kyllä olisi yhtään tehnyt meille lähtö, mutta nyt sit lähdetään. Luostarissakin herätyskello soi. Eli rummut. Niin joo. Tarkkaan kun katsoo, niin lähtee tonne kaduille keräilemään mikä sen nimi oli? Almuja. Ruokaa, jep. Jaha, mennään kattelemaan. Oli kyllä paljon isompi mitä ajattelin. Tänne ollaan tultu joku ehkä 200 metriä tämmöstä pikkuluolla. Jep. Luolat on kyllä kiehtunut tämmöisistä. Jep. Pikkurauista niin pääsee eteenpäin. Sieltä aina avautuu sitten tämmönen isompi. Tässä kaupungin lähellä on tämmösiä kunnon vuoria, varmaan samankorkuisia kuin jossain Pohjois-Norjassa, niin lähdettiin nyt sit kiipeämään näiden päälle ja kello 17.33 ja tasa tunnin päästä tulee hämärä. Ehkä tuossa varttista tavattiin semmonen saksalainen pariskunta, jotka sanoi, että kestäisi vielä 1,5 tuntia päälle, mutta me yritetään nyt rikkoa se, koska miten me kertaan auringonlaskua. Ei ole samanlaiset portaat kuin Renebringerillä Lofotilla. Joutuu vähän enemmän työstä. No, kylläpä taas kannatti lähteä. Vai mitä sanoo Koponen? Tää on hieno. Jep. Jep. Nyt tultiin tänne päälle ja ihan sairaan maisemat. Tää on kyllä viimeisen päälle. Tuossa menee meidän huomioon reitti. Tonne noin. Pakko kyllä sanoa jotenkin, mikä tää paikka missä me ollaan? No, jep, mutta siis kaupunki. Mongnua, niin. Tää on tosi niinku monipuolinen paikka. Täällä on tänne pääset niinku tämmöiselle vuorille tästä niinku suoraan kaupungista nousemaan. Kaupunki on tuolla, et sitä hirveästi näy. Tää on siis ennen niinku meidän spotti turisteille, mutta koronan jälkeen täällä ei enää ole käynyt niin paljon porukkaa. Yksi toinen paikka rupesi trendaa tuosta vierestä. Jep. Tää on jäänyt vähän rauhallisemmaksi. Jep, ja no ei tää nyt silleen mikään turistinen paikka ole, et ei niitä ainakaan edes tiennyt tästä. Et tälleen kun vaan tulee ja sitten kyselee muilta missä ne on ollut, niin sit saa tietää tämmösiä helmiä. Mutta niinku ihan uskomaton mesta. Varmaan yksi kauneimmista paikoista missä on oikein ollut. Ja niinku tänne saa ihan kiivetä. Voi laittaa pari klippiä tosta, mutta niinku ihan kunnon kiipeämisen saa tehdä. Sitten päästään. Nyt laski aurinko, mutta täällä me jatketaan paistattelua kuun valossa. Terve. Tultiin tähän syömään, niin tähän tuli kaveri vähän niinku passi, että jos ei Koposella toi 1 tai 2 ruoka lähellä, niin
hän on valmiina sitä suorittaa. Vai mitä? Onko se valmiin suorittaa? Tänään on vähän tämmöisempää syrjäisempää tietä. Tultiin käymään tämmöisellä vesiputoksella. Tää on hieno. Sitten on taas uusi päivä ja nyt lähdettiin polkeen meidän alkuperäiseen määränpäähän, eli Luoprapangiin, joka on iso kaupunki täällä Pohjois-Laosissa. Joku 100 kilsan päivä taas tiedossa, niin ei muuta kuin toistaiseksi polkemista. Tää on se syy, miksi matka vähän menee nopeammin. Joo. Eikä jää tänne katselemaan perävaloja. No niin, tultiin tähän ruokatauolle. Nyt ollaan tultu 70 kilsaa. Mikä on meininki? Matka menee aika mukavasti, mutta tosi pölyistä ja kuoppasta tiedä. Ja koko ajan tulee kanssa enemmän rekkoja. Jep. Mut ne rekat ei oo näköjään ollut pelkästään huono asia. Äijä on harrastanut semmoista rekkasurfausta. Joo. Ei tarvii ainakaan ylämäistä huolehtia, kun nappaa vaan perästä kiinni. Jep. Saa semmosen hyvä 4-5-50 keskari. Jep. Meikä ei oo vielä päässyt vielä tohon gameen. Ja vähän keittyy. Joo, on ollut kyllä tiet niin huonossa kunnossa, että koko ajan pelottaa, että kummalla menee rengas rikki. Meikä sanois, että nyt se voisi olla kyllä äijä, kun mulla on mennyt tossa rengas ja nyt meni poljin rikki, niin ois sun vuoro. Ei toivota tämmöstä. Ei toivota. Päästään ehjänä perille. Jep, ehjänä perille. 32 astetta lämmintä tänään, ehkä kuumin päivä tässä reissussa. No ihan uskoa. Ja pisin matka. Jep. No, kyllä tää tästä. Hello, hello. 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 Money. Tuolla on tultu tasan 100 kilsaa ja nyt menee. Mietin, että tossa näkyy tommonen ihme vesivoimana siinä kun Kiinan noita merkkejä, niin veikkaa, että kiinalaiset on rakentanut sen, kun tää menee paljon kiinalaisia rekkoja kanssa. Kiinalaisten se työ ja mikä vyö ja tiehanke täällä vaikuttaa. Rakentaa tänne jäätävän määrän infraa. Ainakin junia on rakentanut. Junaraiteita. Nyt on mielenkiintoinen tämmönen vähän niinku metsäpalo. Tässä on palannut aika paljon mettää tuolta. Vähän niinku maata pitkin. Ei tätä kukaan täällä valvo. Joo, ei tää ei oo hanskassa. Ei menisi Suomessa läpi, mut kyllä tää on tässä aika pitkään palannut. Kyllä mä luulen, että paikallisetkin ihan tietää, että täällä on tämmönen meininki menossa. En mä tiedä sit mikä tässä on niinku ajatuksena, että lehdet palaa. Joo. Ei täällä ketään oo kyllä tätä katsomassa. Ei niin, mutta tossa toi tie ihan vieressä. Ei, siis ei tää kyllä tarkoituksella täällä pala. No joo. Pienen chanssi. Mikä sumu ja saasta. Noi hiekka. Näin olemme saapuneet Luoprapangiin. Vähän rankkaa. Vähän sairaan kumma. Varmaan 140 kilsaa, mutta tästä näin kun päästään hotellille ja suihkuun ja näin edespäin. Jep. Siis kerran aiemmin syötiin intialaista ja silloin rupesi harmittaa, kun maksettiin ylihintaa.
ei saatu käytännössä yhtään ruokaa, mutta nyt näyttää olevan ruokaa. Miltä se tuntuu? Kyllä intialaiset nyt pelastaa meidän reissu. Ai että, vähän se lähtee. Tultiin katsoa tänne suihkulähettä. Hienoa on, mutta on tän muutkin huomannut. Ei täällä ole suihkulähde, taitaa olla ihan vesiputous, mutta... Päästä seuraamaan paikallista ruokkimisihmettä. Täällä tämmönen 3 hostellia yhdistänyt voimansa ja tehnyt varmaan jollekin 30 ihmiselle ruuat. Tuntuuko se jossain perhejuhlassa? Joo, kyllä vois verrata ruokkimisihmeeseen. Käytännössä kaikki sai ruokaa syötyä, mutta silti ruokaa vielä jäi sen verran, että pystyy lähteä satsaan. No niin, tullaan laitettu pois nää. Ja yritetään käydä myymässä näitä pyöriä tai sitten annetaan nämä pyörät pois. Parin päivän tuuman jälkeen niin ei meistä ole enää pyöräilemään näillä. Jatketaan sitten muilla kulkuneuvoilla. These are really strong because there's so many. And it was working really nice for us. Tää paikka, missä oltiin eilen syömässä, niin nää tekee jotain hyvän tekeväisyyttä, niin tuotin tänne nää pyörät. Thank you so much. Sorry, what's your name? Emil. Emil. Yeah. Johannes. Yeah. It's pretty hard Nice one. to meet you guys. And Yeah. Taryn? No niin, sinne jäi pyörät. Mitkä fiilikset? Kyllä mä uskon, että noi menee hyvään tarkoitukseen. Joo, sama. Tuolla oli paljon, siis ne oli järjestänyt semmosia pikkutapahtumia, missä annetaan kaikkia koulutarvikkeita lapsille ja niin eteenpäin. Niin Jep. mä niinku uskon, että toi on ihan legittiä. Jep. Ja meillä ei ollut oikein nyt aikaa etsiä noille hyvää kotia, mutta parempi näin kuin että myydään jollekin 30. Jep. Enemmän toista saa iloa. Saa huikean pyörän siitä. Jep. Saa nähdä saadaanko päivitystä. Se otti mun WhatsApp-numero. Joo, tästä tulee. Jep. Growing like a breeze, country road.